Päivä! Mitä? Tuliko viesti perille? Tuli. Me arvasin, että saatana tulee se, kun me laitetaan oikealla ne viesti. Niin just. Viesti pitää olla. Kylmä! Törkkelekko on kylmä! Joo. Vitsi, kyllä se oli kyllä niin huvittava. En minä sitä luulta, kuka se on, mutta no, huvittaa se. Perkelekko on kylmä. Rigor mortis. No, tykylevitsää se on. No. Eikö mennä pysyä? Nyt. Tekeekö makkeja? Mitä? Tekeekö makkeja? Makkeja. Niin. Tekeekö makkeja? Hyvä, hyvä. Ah. Mut minä nautin tästä. Hyvä. Nyt lähtee. Jaa, kauan on. Sieraamista asti. Niin jo. Yeah.
nyt sinne kelloa? Tuo mun tai mun lattista kikkulla heitä. Mustu. Joo. Mamma on tullut vielä saa. Ei tuu. Mä kysyn, että ei. Miten? Ei, susta ei herrytä. Hän nyt tänne. Thank you.